tuollaisia banderolleja tuossa rengasnipussa ja siinä kohtaa kun auto sen linjan ylittää, niin arvottelu päättyy, mutta sieltä Leif Hauselman lähtee ensimmäisen lajittelusuoritukseen. Sieltä tullaan Lemminkäinen läpi hyvällä kulmalla, taisi ajolinja osua melko hyvin kohdalleen, sieltä sitten toiseen oikeeseen ulkoclipping point hyvin kohdallaan. Vauhti ja jatkuvuus on hyvän näköistä tässä Lempen suoritus, sitten vaan hyvä määrä savua tähän clipping zone alueelle. Kaikki kolme osu melko lailla lähelle ja sitten viimeisen sisäclipping pointtiin. Ehkä hieman ajoissa Lempe kävi siinä radan sisäosassa ja pieni korjaus vielä. Leif Hauselman toiseen lajittelusuoritukseen. Sieltä lähdetään hakemaan Supraan vauhtia ja käsijarru Endryllä. Kohtulähdön tullaan ensimmäistä clipping pointtia ja sitten taitetaan tuon Lemminkäisen jälkeen se oikeaan. Nyt tullaan hyvin. Kulmaa ja savua riittää. Linkitys on todella hyvä. Nyt tullaan isolla kulmalla. Vieläkö tuo pysyy? Kyllä pysyy hallussa. Sieltä lähdetään tulemaan kumpun yli. Tullaan tuosta kumpun yli. Sitten clipping zone ne jää hieman pitkälle, eli siitä oltaisiin voitu olla lähempänä tuohon viimeiseen mutkaan. Melko hyvä osuma clipping pointtiin ja pienellä korjausliikkeellä loppuun. Hyvä. Paikallahan merkitystä on melko paljon, eli tämä ajetaan pudotuskaaviona, kuten kiihdytysajot, eli parhaat 16 laitetaan kaavioon. Katsotaan tässä Joonaksen lajittelusuoritus vielä, jatketaan sitten, eli sieltä Joonas Clemens toiseen lajittelusuoritukseen.